Tervehdys YouTube, pahoittelut heti. Mä tuun syömään tässä samalla. Mulla on nyt pieni hetki kaivaa vähän kultaa. Niin mun on pakko kaivaa kultaa. Mä oon itse asiassa täällä tehnyt vähän. Eli viime jakson jälkeen niin mä keksin yhden kikan, jonka mä haluan kertoa. Eli kun sulla on laite. Mä oon itse asiassa grafiikkojakin päivittänyt. Tää toimii huomattavasti paremmin nyt. Edelleenkin äänepätkiä, mutta kuitenkin. Kun sulla on laite, joka vie bensaa. Niin saatat jerrykannu, täytät sen, lykkäät sen tohon kiinni, unohdat sen siihen. Aina kun se kuluttaa bensaa, niin se ottaa sitä jerrykannusta. Sen sijaan, että se kuluttaa sitä omaa tankkiin, niin se ottaa jerrykannusta sitten heti täyttöön. Niin, sun ei tarvitse erikseen täytellä niitä. Vaan sä jätät jokaisen laitteeseen vaan töps, jerrykannu kiinni. Ja ne siinä sitten pikkuhiljaa tyhjenee. Ja nyt sitten, sitäkin mä oon tehnyt täällä, että mä oon kaiviskellut. Tuolla on odottaa 10. 10 mikä? Ihmeelliset. Jeesus, kun on nopea. 10 sluiceboxia. DJ sluicebox. Ja ne on siis valmiita. Mä oon kaivannut tohon tommoseen kraaterin. Ja hakenut sitä kautta sitten vähän sitä materiaalia. Ja siinä on 10 kultaämpäriä. Ja tarkoitus olisi nyt katsoa, mitä tulee 10 kultaämpäristä. No, pitääs autoa. No noin. Mä oon siis ottanut tästä varjot pois ja jotain muuta. Ui, melkein jättiin kuoppaa. Jotain muutakin mä päivitin, niin saatiin pikkasen FPS:ää nostettua. Otetaanpas tuolta ensimmäinen kyytiin ja toinen kyytiin ja kolmas. Itse asiassa mä voisin laittaa ton kiinni, se on aivan turha toi perälauta. Ja me voitais itse asiassa käydä ostaa tankkausasema tänne, koska mä pelkään, että tosta loppuu bensa. Korja diisseli. Ja silloin kun siitä loppuu diisseli, niin ei sitä jerrykannurallia jaksa kukaan. Eli me tarvitaan semmonen perässä vedettävä diisseliasema, niin meillä on ainakin varmasti aina diisseliä messissä. Mitä se maksaa? Mitä sen täyttäminen maksaa? Ainakin kiinnostaa mua eritoteen se täyttämisen. Noin. 10 ämpäriä kuldaa. Hacker pois. Silloin mennään. Toistaiseksi on ollut ihan hyvä peli. Et ei hirveesti ollut mitään semmosia kummallisia bugeja. Vähän jotain pikkasen semmosia, että joku on lähtenyt vinhasti vipeltää tai pyörii ympäri. Ja vähän ei ole kaikki oikein sujunut, mutta yllättävän hyvin. Yllättävän smoothisti on toiminut. Elikkä nyt ensimmäisenä otetaan täältä ämpäriä. Lyödään niitä tänne separaattoriin. Ja muistaakseni me joudutaan jättää toi toho. Myös sähköä. Ja me tarvitaan toinen generaattori, ehdottomasti. Noi, nyt vissiin tapahtuu jotain. Ei tapahdu, miksi ei tapahdu? Osta. Noin. Alkaa kullat vilisemään silmissä. Täytetään tuosta 90%. Ja tuohon sivuun. Tuosta ämpärit tilalle. Tuolta. Tuohon. Mä en itse asiassa tiedä, mä vähän mietityttään se, että sitten kun tuo dörtti on täys, mitä mä sillä sitten teen? Mihin mä voisin kaataa? Olikin nopea. Toi tuohon. Tosta tonne. 48%. Me voitais koetaa vaskoolilla vetäis tässä. Koska muistaakseni se ei ihan hirveen monta vetoa vaadi se vaskoolilla tekeminen, niin saadaan ämpäri tyhjäksi. Ja sit siinä saadaan hukattua se. Kultaa, 10 ämpärillistä kuldaa. No, menekö siihen? Tuohon ja oho! Mikäs sieltä löysi? Noin.
Toi on toi joku ihme. Mä nyt ostin vaan tommoseen. Jätetään se. Toho. X marks the spot. Kuldaani, kuldaani, kuldaani. 4 ämpärillistä valmiina. Tuosta lissee, lissee. No mene nyt sinne. Noin, ja sieltä uusi ämpäri. Tänkö saisi automatisoitua? Voitais ehkä kokea. Jostakin mä luin, että tähän voisi niinku vuokrata ihmisiä tekemään näin. Ei tarvitsisi aina kaikki tehdä itse. Noin. Hän tuohon ja... Tieto lissee. Tässä lukee warning. Ei saa hukkua ämpäriin. Noni. Sinne se pyöri. Valmista. Uusi ämpäriä. Tarkoituksena olisi saada semmonen... Ai niin, toi ämpäri pitää laittaa tonne. No mene nyt. Elä nyt oo tommonen. Toi, tosta ja tuohon. Semmosta 10 unssia lähdetään hakee. Ei yhtään vähempää. Katsotaan mihin jäädään. Ja. Sitten mennään ostoskelemaan. Dieseliin. Mä oon miettinyt sitä isompaa kaivuria. Jos se on ihan mahdottoman hintainen, niin semmonenkin voisi ostaa. Muistaakseni se on 100 tonnia. 100 tonnia tarkoittaa 100 unssia. 100 ämpärillistä tavaraa. Toi on nyt täys. Mut mitäs väliä sillä on? Jos ollaan ihan rehellisiä, niin mitäs väliä sillä on? Se vaan erottelee sen. Joo, ei sillä ole mitään merkitystä. Ellei. Katsotaan, pystytäänkö me dupeamaan kultaa. Duplicating gold. Eli me otetaan... Toi toho. Toi toho. Tosta seis. Tosta kyytii. Tosta toho. Ei ku. Tuosta toho. Uudestaan päälle. Elikkä nyt me lyötiin ne roskat tonne. Eikä se tunnistaa, että siellä on roskaa. Joo. Okei, mutta onks meillä mitään merkitystä sitten, että vaikka toi yksi on täynnä, niin... Voidaan silti vaan kaataa tän tavallaan. Eli siinä on joku koodipätkä tuossa mullassa. Se tunnistaa sen. Tohon suuntaan. No, mene. Noin. Ja sitten alkaa kuule. Nyt ruvetaan tekemään rahaa. Toi pois päältä. Wow! Toi toho. Ja kahdesta. Hiukan väjä 3 unssista lähdetään liikenteeseen. Noin, yksi ämpäri. Fuck. Voi olla, että menetettiin yksi ämpärillinen. Joo, menetettiin yksi ämpärillinen. Ihan selkeästi. Joo. Epä pieni, sitten maasta sitä saadaan lisää. Mä voisin edes nuolettaa suoraan tuonne autoon, kun me viedään ne tonne. Tonne. Kaivualueelle. No. Voitais tehdä siten, että saada se... Se. Tuolla oikeassa yläkulmassa siis näkyy toi meidän unssit, mitä me saadaan kultaa tosta. Koitetaan saada ne tankkausasemat ja ne tämmöset ja täytetään se niinkun maksimiin kaikki.
Ja koitetaan se päästä siten velattomaksi, koska tässä kuluvat luonnonvarat on vain ja ainoastaan bensa. Tai siis diesel. Kuinka mä aina sanon diesel, eikö bensa? Eli päästään niinku omille. Sen jälkeen me voidaan ottaa hirvittävän iso laina. Ja ostaa kaikki mitä me tarvitaan ja lähdetään kunnolla kultaa hakemaan. Sitten me tiedetään jo, että meillä on dieseliä vaikka kuinka paljon. Ja meillä on tarvittavat ämpärit ja systeemit, vaikka ei saatais yhtään kultaa sieltä, niin me voidaan silti jatkaa sitten kaivamista ja niin poispäin. Eli meillä on nytten... viedään se toi nyt tonne. Perelosteri kiinni. Tule sinäkin takaisin sinne. Wow. Jeija. Tosta. Tuonne. 11 unssia jo ja pari ämpäriä vielä jäljellä. 3 ämpäriä jäljellä. Tää nyt mitenkään niinku hirvittävän suurta mielihyvää tuota tää touhu, kun täältä ei oikein tuu sitä kultaa. Tostahan tuli tosta käsin vaskoolilla vetelemisestä, niin siitä tuli aika hyvät massat. Tää kyllä löysi nuket. Tuosta lisää. 39 unssi nuketti, niin se on aika iso. Todella iso. 13 unssia. Otetaan tosta. Mä lähetty 3 unssista. 2,8 unssia. Meillä on nyt 13 ja yksi ämpärillinen meni ihan reisille. Siinä oli tietysti semmonen jalkapallokokoinen nugetti. Niin kun esimerkiksi tässä kohtaa sitä ei huomaisi, kun se jalkapallokokoinen nugetti pyörisi tosta läpi. Niin. Vielä kulda menee. Kulda. Valuu tuosta tuonne ja valuu sieltä kulla tohon. Sitten kerätään siitä. 14,195. No ei tullut häävisti. Tosta pois päältä ja tosta pois päältä. Ja... ne pitäisi olla sitten siinä. Nyt käydään myymässä kulta. Ja ruvetaan miettimään, että mitä meidän kannattaisi tehdä. Me täytyy... no vielä nämä ämpärit itse asiassa eka. Voitais ostaa kyllä generaattori. Tai pari. Ja pari vesipumppua. Niin silloin me saadaan niinku viettyä tuonne aika pitkällekin. Nää meidän kaivuujutut, niin saadaan sitten paljon kultaa kerralla. Tää on nyt mennyt aika, en mä tiedä mälsäks, mutta tota saman toistamiseksi tää peli. Sen takia mä haluaisin aika tunkki. Kiitos tunkki. Mikäs nyt lentely siellä? Taas tosta tuo. Mennyt niinku saman toistamiseksi, niin mä haluaisin lähteä uusille maille kaivamaan. Jos mä sieltä löytäisin jotain hyvää. Mihin mä jäin? Tuohon. Tuolta. Ämpäreitä mä voisin ostaa peräkärryn. Eikö me tuodaan se dieseliasema? Se on rengas. Ei sitä oteta. Noin. Tosta. Toivottavasti ei mikään laite hajoa. Sitä inha lähtee korjaamaan. Noin. Perelosteri kiinni. Voitais noin romut oikeastaan viedä jonnekin. Tosta käyntiin ja käkkäri pois ja... eteenpäin sano vumma lumas. No niin, taas mennään. Ei kyllä mä nyt pidän ne... no, en mä nyt niitä kyllä pidä. No jos mulla hajoaa rengas, niin mä joudun lähteä kävelemään. No, ei mitään vararenkaita pidetä. Herra pieksut, kuka semmosia nykypäivänä pitää edes mukana. Vara-akku, saadaan hifi-akku taakse, voidaan vähän jumpsutella musiikkia. Ja taas täältä nää ihme laakerisysteemit pois. Kaikki remut pois ja perälosteri kiinni ja... näittekö tää siinä oli? Ei. Auto käyntiin. Mikäs tuolla oli? Ei, se oli mun toi systeemi.
No niin, sitten kauppaa ostoksille. Toki voitais toi mineri kyllä käydä tutkimassa. Öikä! Eli käydään katsomassa mitä meidän... Elä nyt jää siihen jumiin. What? Tuolla pyörii rengas tyhjää torreunus. Yksi rengas neljästä pyörii tyhjää. Meidän auto ei liiku. No niin. Otettiin nelivato päältä pois, niin taas toimii. Ilmeisesti meillä ei ollut siis nelivetoa päällä. Vaikka se näytti tuolla alareunassa, että meillä on neliveto päällä. Sitten mennään vaan shoppailemaan. Otas yksi jakso ihan vaan tutkia maisemia. Lähtee vähän tutkimaan, mitä kaikkea täältä oikein löytyy. Ja ympäri. Mahtaisiko jostain löytyy joku rekka tai joku, mihin me päästään kyytiä ja varastetaan se. Nyt me ollaan vaan menty niinku hevonen laput silmillä, että kultaa. No niin. Voitais nyt ladata maailma. Tuossa on kätevästi junaraiteella justiinsa kivi. Se ei varmaan siihen niinku yhtäkkiä on tullut. Joku se on se täytynyt siihen nostaa. Se on ihan jees semmonen kiva jarru siinä. Vuosta yli ja raiteet näyttää olevan ihan hyvässä kunnossa. Tuosta välistä. Ja kun meillä on 11 unssia, niin mä luulen, että me tehdään siitä kultaharkko. Tervehdys taas! Tuossa kävi pieni moka. Ne jäi jumiin toi Hiivatin peli tai toi kuva tosta streamausboksista, Avermedia streamausboksista. Niin. Jouduttiin tekemään semmoinen johtopäätös, että editoidaan vähän tosta pätkää pois. Ja nyt ollaan siis siinä tilanteessa, että me ollaan käyty pankkiin viemässä meidän kultaharkko. Saatiin siitä 17 tonnia. Katsottiin vähän noita, mitä seuraavaksi lähdetään tekemään, niin mitä luultavimmin me tehdään nyt meistä omavaraisia. Sitten lähdetään vähän tutkiskelemaan, mistä me saadaan magnetite. Tuolla on joku mesta, sinne voisi mennä. Magnetite. Niin käydään vähän tsekkailemassa mestoja ja mietitään, mihin me lähdetään sitten seuraavaksi mainamaan, koska isot rahat pyörii mielessä. Äkkiä. Ja nyt hypätään ostamaan se iso tankkerisäiliö. Katsotaan vähän, paljon se maksaa oikein tankata täyteen. Sen lisäksi me tarvitaan ämpäreitä. Noin. Sitten mennään tonne ja tosta tankkerissa, eli 6801. Sitten ämpäreitä. 4 vaikka. Sitten me tarvitaan... Tää on 2 generaattoria ja... 2 noita ja... Päkki. Tosta 2 sähköjohtoa. Ja. Vai 7910 tonni jäi. Tykätääs nää tänne kyytiin. Meillä on ainakin vähän varaa saada kaikki ehkeisiin heti sähköt. Itse asiassa me tarvitaan 4 jerrykannua. Ei välttämättä tarvita, mutta voitais ottaa 4 jerrykannua. Pystytään käyttämään sitä samaa kikkaa. Tosta noin, ne pysyy kyydissä. Ämpärit.
Tule nyt sieltä. 2 ämpäriä. 3 ämpäriä. Mene nyt. Noin. 4. ämpäri. Noin. Perälaosteri kii. Kaatu siihen. Parit sähköjohdot vie kyytiin. Me ollaan good to go. Jaa. Voitais tarvita kyllä punaista vesiputkea. Hop. Vähän tökättiin sitä. 2 vesiputkea. Tää yksi tommonen. Ja mä sanoisin, että otetaan noit vielä. 2 ja noita 2. No kyllä nyt täytyy riittää. Ei nyt aleta hulluttelemaan sen tässä. No, menee nyt välistä. Jää kummallisiin paikkoihin kiinni tää ukki. Pystyn mä kattoo itteeni jostain toista. Eikö se oli Crouchi se? Noin, se tuohon ja... joo, se on hyvä. Kyllä se katolla pysyy. Noin. No se ei pysynyt. Aika olla aika täynnä meidän auto. Ai tuo. Tääkin pysyy siellä ja ok. Noi. Ei. No. Noi. Kyllä se pysyy. Kyllä se pysyy. Yksi vielä. Voitais heittää täältä kauempaa. Hop. Täydellistä. Toi vesiletkö pysyy tuo katoon. Loistavaa. Noi. Noni. You should disable different lock. Joo. Käkkäri pois, se on tyhjä. Käydään tankkaamassa. Uskaltaakohan tällä vetää käkkäri käymästä? Miksei? Huolta vähän ja tiukka vasen ja käkkäri. Oho. Ei, täällä on meidän ämpäri. Noni. Tuosta halpaa bensaa. Noin. Hii. 2 tonnia. Joo, sinne. Noni. Jätetään takaisin sinne, minne se kuuluukin. No niin, 2 tonnia se vaan otti. Loistavaa. Tommosen 1000 gallona säiliön kanssa on nyt hyvä vetää tää ralli. Eli... jokos me ei, kyllä me mennään tankkaamaan vielä toi meidän kaivuri, niin... Tosta kun käännettiin, tosta käännettiin. Ei, meidän letku tuolla keulilla pysynyt kyydissä. Olisi nyt kumma kuin koelaudalla pysy tavarat. Koelaudalla, mikä toi on? Konepelti. Wow. tuosta mennään. Hyvin pysyy. Neliveto vaan päällä, niin taas mennään. Oho, aita. Ui! Niin se meni. Missä on mun radio? Kuka on nussinut mun radioni?
Missä minun Olpinen radio on? Hop. Noni. Nyt se pysyy. Tuosta sisään ja... Voitais kyllä, mä voisin kyllä mielelläni lähteä sinne kaikista kalliimpaan paikkaan, vaikka ottaa 300 tonnin lainaa ja 100 tonnilla ostaa siellä. Ei! On se nyt kumma, kun ei yksi letkupätkä pysy kyydissä. Siinä. Herralla ei ole lupaa liikkua yhtään mihinkään. Tuolta käännytään. Tiukka tonne. Vähän kaasua. Käkkäriä. Vähän kaasua. Käkkäriä. Vähän kaasua. Niin. Päästiin ympäri. Nelivetoa vaan päälle. Silloin mennään. Kiev 844 rekkari. Kiev Gold 844. Tuosta välistä. Neulan silmän vasempaan ja sataa oikeaan. Wow. Noin. Käkkäri käännös siihen. Saadaan tavara pois autosta. No, tule. Alimmaista kiinni ja vähän ravistellaan. Saadaan tuolta pois. Tuolta pois ja... Yli tohoi. Ämpärit ei kuulu tänne. Tosta vielä sähköjohto. No voidaan vielä ämpärit tohon koneen viereen ja sinne koneen viereen menee tää vuolikin. Se on ihan tyhmää tuoda tänne jonnekin ja sitten lähtee tuolla telaketjulla liikenteeseen vielä. Me tuotan bensaa siihen telaketjun viereen. Noin. Sammuksiin ja pois ja tankataan tämä myrkö. Mistä sitä tankataan? Kyllä mä oon tän joskus tankannu. Mistä tää tankata? Hop. No. Tuolla on tommonen öljysuodatin. Ei kyllä tee mitään. Missä on meidän mönkijät? Missä meidän mönkijät on? Jos mä otan tosta ton. Tohon se menee. 99. Yes. Meidän aika tiukkaa vetoa toisemmin. Toing, toing. Sormella vähän tosta. Toijoijoing. Hyvin liikkuu bensa. Mikä ihme dieselistä ikinä onkaan. Jes, me päästämme. Päätämme tämän jakson tällä kertaa tähän. Ja ensi jaksossa me lähdetään exploraamaan. Kullat on nyt tältä paikalta. En nyt tiedä, onko finaalissa. Varmasti löytyy enemmän, mutta tavoitteena on ottaa iso laina ja rupee tekee tiliä. Nähdään seuraavassa videossa. Se on morjestaa.